Monikon partitiivi, osa 4. Jatketaan monikon partitiivin opiskelua. Tässä videossa tarkastellaan us, ys, os, es ja is loppuisia sanoja. Muistatko sanatyyppi us, ys? Rakennus, rakennukset. Kysymys, kysymykset. Tässä sanatyypissä on myös os ja es loppuisia sanoja, kuten vihannes, vihannekset ja ostos, ostokset. Katsotaan esimerkkejä. Lokakuussa meillä on paljon kokouksia. Yritys toimittaa tilauksia Suomen ulkopuolelle. Äiti aina järjestää synttäriyllätyksiä. Suomessa elää aika vähän ilveksiä. Kahvilassa myydään erilaisia leivoksia. Yksikön vartalon lopussa on kse. Kerros, kerroksessa. Hallitus, hallitukseen. Selitys, selitykset. Monikossa vartalon viimeinen vokaali e muuttuu iiksi. Voidaan sanoa, että lisäämme monikon tunnuksen i ja vartalon viimeinen vokaali e katoaa. Sen jälkeen lisätään monikon partitiivin pääte a tai ä. Kerroksia, hallituksia. Selityksiä. Vertaile. Hänellä on monta kysymystä. Hänellä on paljon kysymyksiä. Minulla ei ole vastausta siihen. Minulla ei ole vastauksia niihin. Is-loppuiset sanat voivat kuulua tähän sanatyyppiin. Jänis. Jänikset, paljon jäniksiä. Kasvis, kasvikset, paljon kasviksia. Puhekielessä on paljon isloppuisia sanoja. Hiekkis on hiekkalaatikko. Hyppis, hyppynaru. Raukkis, raukka. Kovis, kovanaama. Koris, koripallo, lippis, lippalakki. Voit huomata, että puhekielessä sanoja lyhennetään. Kuitenkin täytyy muistaa, että isloppuiset sanat voivat kuulua eri sanatyyppiin, kuten sanat kaunis, kallis, valmis, tiivis, ruumis. Kun nämä sanat taivutetaan, sanan lopusta katoaa s ja tulee toinen i. Kaunis, kauniit. Kallis, kalliit. Ruumis, ruumiit. Eli yksikön vartalon lopussa on kaksi iitä. Mielenkiintoista, että monikon vartalo on samanlainen. Vertaile yksikön ja monikon partitiivin muotoja. Kaksi kallista autoa. Useita kalliita autoja. Kolme tiivistä rasiaa. Tiiviitä rasioita. Neljä valmista tehtävää. Ei ole valmiita tehtäviä. Katsotaan lisää esimerkkejä. Maija esitti toivomuksen järjestää vähemmän kokouksia. Yleisiä uskomuksia työntekijöiden laiskuudesta ei pidä ottaa todesta. Joskus on vaikea löytää hyviä käännöksiä. Pomon tekemiä päätöksiä on vaikea toteuttaa. Hotellille tuli paljon varauksia syyslomaviikolle. Uusia yrityksiä perustetaan jatkuvasti. Nyt on sinun vuorosi harjoitella.
Muuta sanat yksikon partitiivistä monikkomuotoon ja kirjoita toiseen lauseeseen. Ensi viikolla meillä on 2 kokousta. Eläintarhassa on 5 jänistä. Ensi viikolla meillä on 2 kokousta. Ensi kuussa meillä on paljon kokouksia. Eläintarhassa on 5 jänistä. Metsässä on enemmän jäniksiä. Minä odotan sohvan kotiin kuljetusta. Verbillä pitää on monta merkitystä. Minä odotan sohvan kotiin kuljetusta. Postilla on useita kuljetuksia päivässä. Verbillä pitää on monta merkitystä. Minä en tiedä kaikkia merkityksiä. Kallella on 2 lippistä. Minä kaipaan selitystä asiasta. Kallella on 2 lippistä. Yritys jakoi kamalan värisiä lippiksiä. Minä kaipaan selitystä asiasta. Meidän kanavalta löytyy hyviä selityksiä. Opiskelun iloa. Seuraavaan kertaan.